Joo, tässä taas homma jatkuu. Nyt on sitten näiden hardwareien, eli näiden osaa hässäköiden, niin paikalleen mittausta tässä suoritellaan. Ja sitä pitää aina tieltä kulmasta vähän tsiikata ja sen semmoista. Ja tuohon piirtelin pikkusen jo muotoa. Eli nuihin kohtiin asti tullut ne viisteet. Eli tästä otetaan kulmasta ihan suorat viisteet. Tuolla se tämä viiste männöö ihan nollaan ja siitä hiljalleen lähtöä leviämään tänne taakse ja tullut sitten tältä puolen vastaan. Tämä on niin vähän hankalampi sitten, kun tähän pitääkin tehdä tämmönen kaksosviiste. Vaikka tämä pohjatiellä on niinku pyöre. No, pikku näppitöitä. Elikkä nulle, nyt jos me otetaan nämä romut tästä pois, otetaan tallatusta pois ja mikitkin pois. Ja nyt nähdään, että minä olen piirtänyt tähän jo valmiiksi näiden mukaan vähän kuvioita ja tallan kiinnitysruuvien reijät tullaa näihin kohtiin, mihinkä minä tulla naskalilla tökkäsin nuo montut. Eli nyt jos me tätä vaikka jossain vaiheessa hiotaan ja muuta, niin nuo kiinnitysruuvien paikat ei häviä mihinkään. Sitten tästä tullaa tosiaan niin, pannaanpas tuo vielä takaisin. Noin. Tulla näkyy toisetkin reijät, jos näkyy tulla tallassa. Elikkä tästä jos katsotaan, niin tieltä näkyy puu ja tieltä näkyy. Siitä tullaan kielet läpi. Tuolta rungon läpi tullaan kielet tässä vähkeessä. Ja se on hyvin, hyvin semmoinen suositeltavaa, että mielellään rungon läpi pannaan kielet. Aina parempi saanti. Eli nyt pitää sitten, kun nämä on mittailtu sitten kohdalle, niin ruveta jyrsimään noille mikeille nuo upotukset. Että siinä on tämmöistä pientä askaretta vielä. No, askartelemalla siitä selviää. Mutta ei siinä, minä rupean jatkamaan. Tämä on nyt tässä vaiheessa ja sitten nämä sivut pitää myös hioa. Mutta se on ihan helppo homma sitten, kunhan on nuo mikin roottaukset saatu tehtyä valmiiksi, niin sitten sitä on hyvä ruveta pyörittelemään. Pistetään aina tuohon ruuvipenkkiin vaan kiinni pehmusteiden väliin ja ei muuta kuin sutkitaan suoraksi vaan nuo kylät. Mutta ei tämän kummempia löpinöitä nyt tähän jaksoon tule. Tästä se homma etenee.